se mikä tässä ihmetyttää mua niinku tässä Suomen terveydenhoidossa on se, että niinku mulla on penis niinku kahdesta kohtaa niinku osittain murtunut. Niinku se on eestä vähän lohjennut. Sitten niinku tosta oikealta tyvestä. Ja sit kun mä menen sille hakeen hoitoa, niin sit sanotaan, että ei ole mikään akuutti vaiva, vaikka se on niinku lukee kaikessa niinku penismurtuma niinku hoito-ohjeessa, että se pitäisi saman tien korjata. Ja se on niinku jätetty vaan tolleen niinku hajalle. Niinku, niinku ei sitä nyt voi tolleen jättää, että mä en pysty silleen makaamaan maassa enkä pysty harrastamaan niinku mitään ennen. Ja sit multa on erektiokykyä lähtenyt ja ejakulointikykyä lähtenyt ja paljon hauraampi se penis mitä ennen. Ja sit vaan sanotaan, että katellaan nyt, että niin sanottiin just silloin, kun se hajosi ekan kerran 2022, ootellaan nyt vaan, että mitä siitä tulee, mutta ei se ole siitä sen kummosemmaksi parantunut. Et mua kyllä ihmetyttää tää touhu, että eikö oikeasti osata ton paremmin hoitaa tämmösiä niinku penisvaurioita.